ensimmäinen muisto, tai ainakin ihan ensimmäisiä muistoja Hakametsän ykköshallista on A-junnu ajoilta, kun oltiin joukkueen kanssa kattoon Tappara Lukko-peliä, jossa Janne Ojanen teki sitten kaikkea aikojen pisteennätyksen liigassa. Hakametsässä pelaaminen on ollut aina hieno. Se on perinteikäs jäähalli ja tamperelaista huomaa sen, että he ovat aina tukeneet sitä omaa seuraansa todella tiukasti ja se on aistinut aina peleissä sitten sinne jäälle katsomosta. Ne on perinteikäs, arvokas ja kunnioitusta herättävä. Parhaita muistoja Hakametsässä on paljon. Luonnollisesti ollaan pelattu siellä paljon hienoja pelejä, erityisesti pudotuspeleissä. Ja joka tapauksessa varmaan kuitenkin hienoin kokemus on ollut siellä Suomen mestaruuden varmistaminen, voittaminen, vaikka silloin itse oli loukkaantunut, mutta se kuitenkin oli meille hieno juttu silloin. Hyvillä fiiliksillä kohti pelejä, että Tapparapelit on ollut aina tiukkoja, tasaisia vääntöjä ja hieno päästä mittaan joukkueen tasoa laadukasta joukkuetta vastaan.